No niin, huomenta. Ja ehkä tuossa nousi vähän liian aikaisin ylös. Kello on jo vähän yli, kohta vartti yli 7. Tässä jo katsoin säätiedotuksen, että vettä sataa. No maanantaina olisi hyvä ulkoilusää, mutta ja tiistai, mutta täytyy katsoa, mitä toi ulkoilu sitten menee. Menee sitten, kun tollasta. Ehkä nousin vähän liian aikaisin ylös, olisi voinut nukkua vielä pitempään. Jos 12 aikaa sataa 3 asti, niin ei silloin pääse ulkoilemaan. Niin ei vittis lähteä nyt ulkoilemaan, kun mä en jaksa heti näin aamusta lähteä mihinkään ulkoilemaan. Kahvit on ensiksi juotava ja tällaista. Joo, ei tässä kummempaa. Tossa. Joo, se olisi sitten viimeinen päivä tätä heinäkuuta ja ensi viikollekin, mulle pistettiin tulevalle viikollekin, niin joo, meikäläisellä on aamuvuoro, mutta ehkä olisi pitänyt illassa olla, mutta ei voi mitään, jos laitetaan vuoroja, hän pitänyt sattuu, mutta ei voi mitään. Kun mä olin jo viime viikolla, maanantaina illassa, sitten mä olin loppuviikon aamussa. Ja nyt mä oon taas aamussa, ne olisi voinut ehkä iltavuoron pistää. Mut sen näkee sitten, mitä toi ensi viikko tuo tullessaan. Ja sitten mä heti törttöilin täällä vettä lattialle oikein kunnolla ja tällaista. Mitäs tässä oikeastaan sen kummempaa, että vähän ramasee ja väsyttää. Mä näin kyllä niin ihmeellistä unta, että huh. Piti mennä johonkin tai kysyin, että mistä lähtee juna. Niin kun, miten mä pääsen pois jostakin? Oisko ollut Lahden suunnalta? Jostakin sieltä Lahden ja Nastolan ja Lahden, jostakin sieltä päin mun piti päästä pois. Tai jostakin, ja sit mun piti käydä kysyä jotain tyypiltä, joka oli hommannut kaikki, hoitanut hommat. Sit mun piti jonkun ryhmän mukaan mennä ja kaikkea ihmeellistä. Ja tällaista, mutta ei tässä sen kummempaa, niin vähän ramasin, että menisikö vielä hetkeksi nukkumaan ja sitten heräilis tuossa hetken päästä ylös katteleen. Tuleeko sitä vodaa sieltä taivaalta? Ja tällaista, että miksi just viikolle pitää tulla ne hyvät säät? Miksi pitää just maanantaina olla ulkoilusää? Kun ei yhtään, mä voisin viikonloppuna pyörällä, mutta kun mä jaksais yhtään lähteä heti maanantaina ulkoilemaan niin perkeleesti, kun ei ole mitään järkeä. Ei sitä viikolla nyt ole, se ei ole mikään viikoilu, ei viikko ole mikään ulkoilu, semmonen, niitä voihan sitä silloinkin ulkoilla, mutta mukavampaa se olisi, kun sitä voisi vaan herätä siihen aikaan, kun haluaa herätä, ja sit lähtee ulkoilemaan. Mutta kun sä joudut herään aikaisin, niin saatanasti, että 5 ylös, 9 liikenteeseen, onneksi sä pääset jo varttiin vaille 1 kotiopäin, mutta sit pääsis ulkoilemaan, mutta monella se on taas niin vaikea lähteä ulkoilemaan, kun ne pääsee vasta 4-5 aikaan kotiin ja sitten, tai sitten menee 7 asti illalla. Tai sitten jos ne on 7-2 asti, niin sitten pääsee ulkoilemaan, mutta muuten ei ulkoile. Ei siitä sen enempää, mutta tämmöstä. Katsotaan nyt, mitä tässä tapahtuu sitten. Mitäs se mikrosa tulee? Katsotaan, miten mä jaksan tässä nyt, kun väsyttää siihen malliin, ettei mitään rajaa. Vähän vielä on väsynyt olo on vielä. Katsotaan, miten tässä jaksaa olla ylhäällä. Tuntuu, että silmä painaa siihen malliin ja rupee pilkkiin siihen malliin, että jaksaako tässä olla ylhäällä yhtään. Mutta ei tässä sen kummempaa. Joo, nytkö ne alkoi ne sateet jo? Eikä, niin. Katsotaan, miten tää homma tästä menee. Joo. Juu, meikäläinen vetelee tosta ton vitamiinin naamariin ja
Tässä on vielä monta päivää, kun saadaan tää ensimmäinen 20 tablettia juotua. Ja sen jälkeen meikäläistä odottaa vielä monta viikkoa, kun saadaan toiset 20 tablettia. Seuraavat 20 tablettia juotua. 40 tablettia naamariin, siinä on monta päivää, kun saadaan vetää vitamiinia naamariin. Juos sinäkin vitamiinia, niin jaksat paremmin. Ja nyt meikäläinen lähtee maistelemaan tähän aamuun sitten tällaista. Kahviakin pitäisi olla, mutta kun en ole keittänyt vielä. Menettelee. Joo. Ei tässä sen kummempaa. Varmaan kohta nukkumaan ja katsellaan, miten tää päivä tästä heräilee. Tai miten tässä jaksaa itse heräillä, kun tuntuu, että on vielä väsynyt olo. Mutta ei se mitään. Näihin ihmeellisiin tunnelmiin täältä tähän. Jos keittäis kohta kahvia, yrittäis heräillä vielä katsella sen jälkeen, että lähteekö ne sateet tulemaan 12.3 asti, että päästään sen jälkeen vasta pyöräileen ja ulkoileen. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.